No niin, hei vaan kaikki, Mikko tässä ja kukas muu? Täällä on Baltek. Joo, tällä kertaa vähän viikonloppuvideon jotain erityistä, että mä myöskin kuvan tän, nyt on tiistai, mä kuvan tavallaan niinku ennakkoon tän teille. Me pelataan tämmönen Silent Hill modi HL2, Silent Hill modin demo, ku Alkemilla. Ja me tehdään tää nyt silleen, että Baltek on meidän mukana ja se seuraa tätä mun ruutua tuolla Skypessä. Ja mitä tapahtuu. Mainittakoon, me ja Baltek ollaan molemmat semmosia aika semmosia niinku Silent Hill on vitu hyvä juttu. Paitsi mä en ole vieläkään 2, 3, 4 vieläkään pelannut läpi. Niin, se on muuten mun mielestä nyt vähän outoa, miksi et sä oot pelannut niitä kaikkia läpi. Niin. Homecoming ei ole vetänyt. Mut olit sä edes kattonut sitä mun downpouria tai kolmosta? Oon, mä katsoin koko downpouria sulta. Joo. Mut ei huvita ostaa ite, kun nyt on tietää kaiken siitä jo. Siis joo, ja siis niinku nää uudet Silent Hillit, ei niillä ole mitään jakoa noihin vanhoihin. Niin. Tää on muuten venäläinen modi. Kuule, nyt muuten jääty sulla. Jääty? Joo, mä vieläkin tässä menus. Siis joo, oota, tää lataa mulla vielä. Aha. Mä toivotan, että kone pysyy kasassa. Ettei se sammu. Onko se sammunut paljon tänään? No on se tänään sammunut useampaan otteeseen. Pitää vaan toivoa, että se pysyisi päällä. Get the better power source. Tai sitten jäähytystä pitää parantaa. No sekin voi. Onko se tuossa kuuma? Tai onko se niinku kuuma se no, kone? No prosessori on niinku... Okei. Okay. Mm. Silent Hill, Alkemilla. Mä en nyt muista, että kumpi oli Alkemilla. Oliko se Silent Hill 1 sairaala vai 2 ja 3? No Alkem... Wow. Oh. Hei, mä pelaan. Niin Alkemilla. Niin, ei se ollut mun mielestä 1. Oh, no, sit se on näissä. Muissa, okei. Okay. Kato, kun 1 olen pelannut tuhansia kertoja läpi. Joo. Okei, tässä soi tosi hyvä biisi tällä hetkellä. Se on just tällä Silent Hill kitara rämppyä. Onko sulla se kuvanlaatu kuin hyvä? Tää on tosi hyvä, mutta tää vaan pätkii. Ei se haittaa. Kyllä tätä voi katsoa ja... Joo, hyvä. Locked without the key, it doesn't open. Okei, mä tarvitsen avaimen näihin oviin. Se on ihan lukos. Oh, kato, Silent Hill ääniä. Tästä tulee just nää samat ovenavausäänet. Tai niin kuin, että se on lukossa. Täskö itekin homma toi? Pelata joskus. Se on läpäkkö tossa lattialla. Ai, oli auki. Nyt pääsi. Okei. Hetkinen. Tämähän on... Hitto, tää muistuttaa sitä nelosessa, kun on niitä asuntoja. Nää huoneet muistuttaa niiltä. Tuossa on meat cleaveri, sitä ei voi ottaa jostain syystä. Okei, mulla on taskulamppu. Sulla on aika hyvä FPS. Joo, FPS on hyvä. Mä silti tunnen tämmöstä outoa tökkimistä, mutta FPS on hyvä jostain syystä. Hei. I picked up a flask of acid. Okei, mä sain happoa. Elikkä tää on niinku Silent Hill first person. No tavallaan. Ainoa vaan tällä hetkellä kun tää musiikki soi, niin tässä on tää tunnelma pikkasen erilainen. Silent Hillissähän ei yleensä, ellei se on niinku Otherworldissa, niin siellähän ei harvemmin musiikki soi. Se on niinku tosi hiljastainen. Kyllä siinä ykkösessä soi semmonen ihmeellinen pelottava musiikki koko ajan. Koko ajan? No joo. Välillä joo, mutta joskus se on taas niin ahistavan hiljasta. It looks like a working garbage disposal. Mitähän sinne vois laittaa? Tässä on jotain, ootas. Mä pystyn äsken kattomaan jotain tässä. Ei mitään. Ootas mä katon, onks mulla joku optionssi täällä inventaariolla. Use item, ei. No se on sellainen. Mulla ei vaan oo mitään kyllä siihen. Mitäs sä laitat sen myrkyn siihen lukkoon? Niin tähän täällä. Niin. Kato, kokeilla. Tää voi hyppiä ees. Hassua. Noniin, the acid will take care of the lock. Yes. Alright. Hei, kato. Ei juma. Save station. Ouh! Ai vittu, tuo on punaista. For some reason I feel guilty. Sitten on syyllinen olo.
Sylinen on, kun sä tallensit. Ei vaan, kun se katsoi tuota symbolia. Kato, Silent Hill 3:ssa Heather alkaa muistamaan ja sen päähän sattuu asia. Sattuu, kun se... Mitä vittu? Mm. Ootas, mä kuulen ääniä täällä. Joku olisi raahannut jotain. Ruumista varmaan. Silent Hill. Okei. Okay. Ja oliko sun taskulamppu? On. Joo, näkyy jo. Flesh. Tuommoinen ihme symboli. Ootas mä tämän huikan kahvia. Okei, nyt täällä soi tämmönen inhottava humina tästä taustalla koko ajan. Nonni. Pist mieleen toi symboli, jos se voisi olla vaikka joku putsalo juttu tai jotain. Tommonen pallo, millä on juttu sen päällä on flesh, muista se. Täällä ei oo mitään. Oh shit. Oi, okei. Okay. Oho, puukko. Saaks aseksen? Ei. Mä, siis aikaisemminkin näkyy puukkoja, mutta niitä ei saanut. Kahvikuppi. Hella. Hei, tossa on... Old Manager's Key. Black, mitä teillä on? Ei mitään. Ei mitään. Ei mitään ollut. Kirje. Man once had nothing but hatred and darkness. Pain permeated his very existence. Then God was born. Born in that pain, born of a man and a woman who put their faith in the power of the sun. And so God came unto the earth, and he gave law and order to its people. He gave them flesh, time, and death. Flesh, time, and death. Thus the people were happy, for now they knew the value of flesh and time. Time divided all into day and night. Night brought to man the realm of dreams. In dreams, they could build their own paradise, free of misery and despair. A paradise of happiness, a paradise of hope. Okei, toi on joku putsle-juttu. Mm. Kato, Dreams. Okei, se on tommonen... Tommonen ohmiloko. Sit siinä on viiva alapuolella. Joo. Katoppa tässä. Noniin. Onni. Mä tarviin tähän varmaan... Mun pitää jossain tietyssä järjestyksessä varmaan painaa näitä. Mutta... Käydään selvittämässä noista muista logoista ennen kuin painellaan. Itse mä painan ihan huvikseen. Flash. Painas. Ei tää tee mitään. Okei, mä tarvin siihen jotain varmaan. Hei, kato. Oho. Darkness. Elikkä... Ja God, kato. Hmm. Okei, eli hetkinen. Onko tässä nyt joku järjestys? Vai onko se vaan, että siinä... Missä siinä lapussa. Niin siinä lapussa siinä... tietyssä järjestyksessä. Niin. Joo, ei auki toi lukus. Okei. Okei, eli... Katsotaan näihin logot uudestaan. Flesh on toi pallo, minkä päällä on juttu. Flesh. Darkness on toi V. Jumala on toi 69. Ja sitten oli... Sitten toi se ohmiloko Dreams siellä. Dreams oli ohmiloko, okei. Okei, okei. Sos. Sitten vaan. Okei, hetki. Man once had nothing but hatred and darkness. Darkness. Pain permeated this very existence. Then God was born. Elikkä V, 69. Ja sitten... Joo. Ja sitten flesh, time, and death. Noin. Mun niitä on neljä niitä jo logoja vaan, okei. Okay. Okei. Okay. Lappu pois siitä, noniin. Eli, mikä se järjestys oli? Ensin oli... Fuck. Darkness. Darkness oli eka. Sopee. Noin. Sitten oli God. Joo. Ja sitten sit se... Sitten tuli Bless. Joo. Ja sitten Dreams. Ah, okei, mun pitää painaa E:tä. Okei. Okay. Joo. Okei, okay, noin. Tämä. Mitä ei tapahdu? Mä varmaan kusin sen järjestyksen jotenkin, niin... Ootas mä käyn uudestaan täällä. Menen niinku ulos ja tuun takas.
Tietä, että se restarttaa se. Olettaisin, että se restarttaa. Kuuluuko siis semmonen ääni, kun sä painat? Siis sit kuuluu semmonen naks, naks. Kun mä niinku painelen näitä. Varmista taas vielä kerran. Man once had nothing but hatred and darkness. Your darkness, God. Flesh. Ja sitten dreams. Mm. Joo. Elikkä V69 ja sit se flash-merkki ja niin. Dreams. Noni. Noni. Nyt aukes. A bunch of apartment keys. Okei. Okay. Saatiin avaimia. Nyt punainen. Ai saakeli, kirkas. Okei, no niin, nyt meillä on avaimia. Niinku, olo on niinku, että tulisi koneelle joku todella paha näytönohjainen virhe, että tulee tämmöis tonne punainen näyttö. Vittu, mä katsoin, että toi roskis oli joku. Niin mäkin katsoin. Okei, mennään takas sinne kerrokseen, mistä me aloitettiin. Oliks siellä semmosia ovia, mitkä tarvitsi? Siellä oli jotain, että it won't open without key ja niin edespäin. Okei. Tota on iso tää käytävä. Se oli vaan lukos. Joo, täältä mä aloitin täältä nurkasta vaan jostain syystä. Tää vois kyllä juosta vähän nopeammin. Silent Hillissähän ne tyypit paahtaa hirveet vauhti. Mm. Ne niinku aikaile, kun ne juoksee, ne niinku ne lähtee menee. Hei! Oho, nyt löytyy jotain. Mitä vittua? Hyvä synttäri. Joo, happy birthday. Mikäs tää? Ahaa. Joo. Täällä on ollut bileet. Mä pystyn tutkimaan huomattavasti vähemmän kuin mitä Silent Hillissä niinku ois. Teet Silent Hillissä sä voit kattoo melkein mitä tahansa ja sit siinä on jotain. Mm. Okei. Okay. Eikö se ollut mitään kun toi... Ei ollut mitään, mun pitää tähän tuoda jotkut jutut. Joskus. Joo. No. Op. Aha. Hyi! Onpas punaista. Hyi. Mä nyt yhtään tiedät, piit sä ton äskeisen äänen vai tuliko se tästä pelistä? Minkälaisen äänen? Joku semmonen... Tommonen. En mäkään tommos pitänyt. I don't know how to operate the equipment. Hei, mun pitää kehittää joku valokuva, mutta mun pitää eka varmaan löytää joku lappu, mikä kertoo, miten se tehdään. Niin juu. Niin sen takia toi onkin punainen toi paikka. No niin. Otapa. After all the preparations are complete, you can then develop the photograph. Don't forget to only use red light or else the negatives will become overexposed. Load the film into the drum and fill the drum with chemical A. Then print the photographs in the enlarger. Once printed, dip the photograph into the white tray filled with chemical A2. Afterwards, dip the photo into the blue tray containing chemical B. Wash the photo in the green tray with water. Finally, allow the photograph to dry. Noni, nyt meistä tulee valokuvaaja. Mikäs tää? Okei, se on kemikaali A. B, A2. Tuossa on joku kamera. Sitten ei voi ottaa. Ei voi. Mä voin mennä kyykkyyn. Koska first person peli, niin se vähän haittaa. Kato vessa, hyvin vittu ton paskanen. Ketä nää tyypit on? Varmaan pelin tekijä. Varmaan noit tekijöit ei ottanut vain hienoja kuvia. Niin. Voinko mä niinku vaan nyt niinku ottaa ja kehittää vaan kuva ketä taas. It's too early to use it. There aren't enough agents.
Ei ole agentteja tarpeeksi. Okei, multa nyt jotakin tärkeintä puuttuu. Eihän mulla tietenkään ole mitään valokuvaa, mitä... Niinpä. Niin. Tässä Tetsos inventaariohan paikalla. Juu. Mulla ei ole minkäänlaista inventaariota, olisi kiva niinku nähdä mitä kaikkea mulla on. Oh shit, okei, okay, hei, täällähän me ollaan käytykin. Pois. Puuttuu se pieni asia. Kyykkyhyppiminen inventaario. Mikä tuo laatikko tuolla mihin? Siis se on tommonen niinku roskakuilu. Joo. Nää yhdet meni CS:ään nyt. Kohta ne varmaankaan mulle huutaa, että tuu pelaa. Pelaa ja sit kone kaatuu ja... Sori vaan, mutta nyt on Silent Hill. Onks täällä on yksi kerros ylempänä vielä? Jaa, sinne ei pääse. Just. Kato, luonnollisesti tästä ei voi kiivetä yli. Ei voi rojua edes. Tähän ei toiminut tää kakkoskerros. Teki fits, okei. Okay. Okei. Hittu, mä tykkään tässä, kun on niin helvetin hiljasta. Se on rikki, totta kai. Oho. Wow. Tullaanko me näkemään täällä yhtään hirviötä? Mä en yhtään tiiä. Mutta ne on saanut tän grafiikan kohille, tää näyttää ihan Silent Hilliltä, tiiätsä? Juu. Pitäisikö mun tällä tehdä jotain? Kato, toi piano näyttää siltä, että sillä pitäisi tehdä jotain. Rupes soittaa Moonlight Sonata. Tiiätsä, mä kuulen pianon soittoa jostakin oikein niinku semmosti vaimeita. Joku oikein niinku tuhoaa pianoa tällä hetkellä. Ai vittu, älä tee mä säikäin. Sorry. Okei, pitää etsiä varmaan nuotit tai tästä alkaa soittaa Moonlight Sonataa, koska paras biisi. Op. Paljon näitä avaimia oikein on. Wow. Oho. Siis... mä just niinku vähän kelasin, onks se jossain hotellissa vai? Siis tää on, näyttäis olevan niinku lähinnä... niinku Silent Hill 2 on se... kerrostalo. Ah, okei. Okay. Miks tää TV on päällä? Hyi. Hyi. Siellä on. Ei mitään. Ei mitään. Ei mitään. Mikäs se on? Lukittu laatikko. Mysteerilaatikko. No vittu, luen nyt tätä. Dear Elizabeth, I can't imagine life without you. I love you. My heart beats only for you and I will wait for you forever. My room is always open to you. Call me and the door will be unlocked. My number is 555-4584. Hei, kirjoitapas toi ylös johonkin. Joo. No, joku, johonkin notepadin. 555-4584. Sano, kun oot valmis. Noin. Noniin, hienoa. Okei, okay, call me. Just. Vittu, toi on kyllä... niinku paskasta toi seinäpaperi. Häh? Okei. Okay. Valve on ruosteessa. Niin on. Missä HL3? Nimenomaan. Ai, miksi toi telkka on päällä? On tosi häiritsevää. Hyi. Joku unohtanut päällä. Mitäs täällä? Oh, valtava pesukone. Onks tossa maassa mitään? Vaatteet? Ei, okei. Okay. Mä oikein tajuttu tää Valve juttu, että ne on tosi hiljaa tosta HL3. Valve tekee rahaa. Niinku... kun niillä on niin tällä hetkellä niitten niinku kehittäjätiimistä Left 4 Dead 3:lla on isoin tiimi. Niin. Niinku totta kai Left 4 Dead 3, hieno juttu. Hei. Niin, mutta... mitä vittua? Oh. Täällä on kuule teurastus. Poju on yksinäinen soittaa. Ah! Oh god. Huudan niille, että mä pelaan nyt Silent Hillia, että mä nyt vielä pääsen. Just an old toy. Nukke, hyi. mulla jäätö tää kuva nyt tässä. Oota.
Siis jäätyykö vähän? Jäätyy. Joo. Siis eikö se jatkuu vielä? Ei, kun se kusi heti, kun tää poiju soittaa sun. Aha, okei, ota heti. Alkaa kuva, noniin. Jos mietit, mikä mut äsken säikäytti, niin kun mä katon tot nukkea, tuolta kuuluu, kun jotkut ketjut yhtäkkiä liikkuu. Spooky. Onko niihin tullut jotain? Oliks toi kamera tossa? Oli. Ai jaa. Noi ketjut liikkuu, kun mä olin tossa huoneessa, mutta... Ei se ollut... Mitä toi jääkaapissa oli? Se bottle of fucking gay shit. Mä sitä ei saa pois sieltä. Jos sä voisit ottaa toi kamera. Okei, siellä oli filmiä. Sillä on otettu kuvia. Sä voit ehkä ottaa selvää. I don't want to know what goes here. Joo. Käydään kattaa, mitä kuvia on otettu. Miks tää ovi on pois? Hyi. Hyi, talle. Hei, HL, vauva. Hyi. Kuulu itkua. Pyök. Vähän pois. Hyi saatana, mut tosta itkusta tuli mieleen se Max Payne 1 sen paineesta. Ei. Hyi. Kuuluuko se vielä? Ei. Okei, nää on saanut tänne ahistavuuden niinku oikeesti kohilleen. Vittu mua karmii liikkuu täällä. Miks tossa on oksennus tossa? Hei, puhelin! Oh dog. Soita. Nyt on se numero juttu. Aivan! Okei. Se oli... Oota. 5. Noin. 4. 5. 8. 4. It's not a valid number. What? Fuck, kyllähän on. Okei, oikeahan se on. 5. Joo. Ja sitten 4. 5. 8. 4. It's not a valid number. Kirjoitit sen varmasti oikein. Kirjoite. No pistä nyt tällä kertaa 5. 4. 5. 8. 5. It's not a valid number. Ei se oo siltikään. Vittu, mun pitää käydä tsekkaamassa mikä se oli. What's the way the anger? Eikö se valokuvahuone oli täällä? Joo. Valokuvahuone oli... Joo, siellä se oli. Joo. Oliko se sittenkin alhaalla? Ei, me tultiin tsekkaan nää huoneet heti. Niinku... Silloin. Oliko se tässä? No, se oli just tässä. Okei, katsotaas. Me löydettiin se filmi. Niin me... What the fuck? Miten niin aikaista? Okei, mut puuttuu siis vieläkin jotain. Ehkä sun pitäis se numero selvittää, avaa se ovi tai jotain. Sieltä varmaan saa jotain. Missähän meillä oli tota niin se... Mitä? Okei. No niin, sulla on tyhjä pulla. Ei ole tarpeeksi agentteja. Vittu agentteja lisää! Agent? No, selvä. Mä luen tän uudestaan. Lelelelele. Okei. Hei, mistä me löydettiin se lappu, missä luki jotain, että soita mulle? Joku huone se oli ja... Elikkä periaatteessa tällä hetkellä meidän missio on keksiä tää valokuvajuttu. Mun mielestä niinku se on se, mihin meidän pitää nyt keskittyä. Tää on tämä. Tää on se puhelinhuone. Alright. Tää se on pakko. Joo. Täh. Vai... Ei. Ei sittenkään. Tää oli vaan, että täällä on tää piano, ei muuta.
Joo, joo. Hitto olisi tietysti hyvä, jos ne laput vois ottaa mukaan, niinku Silent Hillissä. Niin. Vähän jo nyt tekijöille noottia, että tehkääs pojat tälleen. Okei. Olisiko se tämä? Täällä se muuten oli. Jep, täällä. Noniin, katsotaan. 555-4584. Just noin mä laitoinkin. Hetkinen nyt, call me and the door will be unlocked. Kumminkin se pitää vetää takaperi, eli 4854555. Vittu logiikka. Yhtäkkiä säännöt muuttuu. No, oisko se, että vaikka se ei oo niinku valid number, niin se silti niinku avaa sen open. Alas vaan. Oho. Niin, kellarikerros. Kato, tää on ihan tommonen, että nyt käytä minua, mut sit sillä ei voi tehdä mitään. Niin. Now it's open. Se on hyvä. Tää ei näytä lupaavalta. Noni. Mitäs nää tekee? Mä en tiedä yhtään mitä mä teen. Eikö tuot pienempiä pysty? Pystyy. Okei. Okay. No vittu kun tää pyörii ihan miten sattuu ja huvittaa. Mistä mun pitäis tietää mihin asentoon nää? Joku humisee. Saanko se toimimaan? Mitä vittua? No. Kai se jotain teki. En mä nyt oikein vaan ymmärrä, mitä. En mä tiedä, mitä sen pitäisi tehdä. Onko tässä pitää lappua missään, mikä? Ei. Mitä, jotain mittareita? Tää on tosi buginen tää use-nappi tässä. Tää niinku välillä on, että hei sä voit tehdä tälle jotain, mutta sit ei voi. Vesiventtele. Eikö sä muista, kun sä olit jossain vessassa, niin se jotain valveista puhui siinä, että... Valve is rusted shut. Niin. Mut miten sä niinku saat valveen epäruosteiseksi, jos... No hetkinen. Hetkinen. Ei se turhaa ollut se viesti sinne. Sä voit laittaa vettä sinne pulloon. Niin. Kenties. Missä se oli se mesta? Koska siis eihän... Se nyt turhaa sitä sanois niinku, että... Miks se muuten ylipäätänsä siis puhuis niinku siitä... Jos niin. Se siellä tekis jotain, tietsä? Oliks tää aukeava ovi? Vähän tuntuu, että... Et se tarvii just siitä hanasta vähän vettä, niin... Joo. Niinku there aren't enough agents, niin mun pitää tietenkin hommata se vesikin jostain vielä. Mulla on ne kemikaalit, mutta mulla ei oo sitä vettä. Aina mä luulen, että roskissa on joku tyyppi, musta hahmo. Joku... Niin. Tiedäks old man on siinä vaan seisoo ja kattoo. Kusipäistä, little old man. Little old man. Nyt kun vaan muistais mieleen, että missä kämpässä oikein oli se paskanen hana. No oliks se just tässä näin? Oisko se ollut just tässä? Nyt menee tosta oikein, niin siellä ei ollu. Ei, se ovi oli auki, niin tietää se siinä. Kumminkin joku käytävä sit oikein piti mennä. Saanko tän rievun tästä? Ei. Tää sais kyllä juosta kovempaa tää kaveri. Hei muuten, tiedätkö mikä Silent Hill Arcade on? En oo tiennyt. Tän en oo kuullut koskaan tästä. Tota niin, Silent Hill Arcade oli vähän niinku, tiedätkö, kun on Umbrella Chronicles Resident Evil. Se on semmonen niinku first person shooteri. Rail shooteri. Niin joku tyyppi käänsi sen PClle. Oho. Mä latasin sen, mutta en saanut toimimaan, koska se on tehty vitun tyhmästi. Jos sen sijaan, että se olisi vaan niinku voinut pakata sen RAR-tiedostona, niin sen piti pakata se jonakin vitun ZYTS-tiedostona, niin en mä saanut sitä auki. Pitäis ladata joku erityinen niin juu, se on juuri toi paskan tiedosto tiedäks.
Oliks tai niinku chip, mä en ole kans jotain chip. No tässähän se muuta tää vessa. Fucking bitch! Ja sit taas sinne. Valve has rusted. Antaaks se joku merke, et se toimii sit tai jotain? Hitto, hei, tän on nyt pakko. Sanoppa sit taas uudestaan se. 555. Okei. 4584. It's not a valid... Isäs ei ollu valid number! What the fuck? Okei, okay. Siis eiks tää niinku nyt vaan saa sitä kunnolla vai? 555-4584. Koska mä olettaisin, että tuossa sormen päässä on se kohta, että se valitsin, tietsä? Niin. Sit kumminkin ottaa sitä väärää, jos painaa jotain 2224. Vaikuttaa aika pukiselta. Kun se oikeesti varmaan painaa tossa koko ajan väärää. Niin. Just tätä 888. Ja siis, jos se vetää koko ajan, painaa koko ajan väärää, niin se meinaa, että mä en pysty silloin ratkaisemaan tätä. Jaa. Kuvaa tätä palauttaakseni Bandicamiin. En palauta Bandicamia ikinä. Okei, nyt mä tiedän mitä pitää tehdä. Hmm? Mun pitää mennä laittaa vesi päälle ja mennä takas tonne valokuvahuoneeseen ja ottaa sieltä vettä. Mun mielestä mä laitoin sen veden kyllä päälle, mutta ihan sama. Mitä vittua? Mä oon nyt ihan väärää ovea taas. Alas vielä. Taas tos! Kun se on just semmoses asennossa, se näyttää, että sinne on joku jätkän käsi niinku silleen. Höh. Little man. Little man. Pelaa SCP-tä, kun sä jaat toi näytä. Saat ite koeta se. Saat niinku itekin nähdä niitä uusia SCP-tsiä, mitä sinne on tullut. Mä niinku tavallaan haluisin, mutta kun se vaan on niin vitun karmiva. Okei. Okay. Eiköhän vesi nyt toimi. Toivottavasti. Se mikä siinä on häiritsevää, kun sä löydät saikan huoneen, sun pitää mennä sinne pistään jutun päälle. Niin, mutta kato, kun eniten mua inhoittaa just se pähkinä siinä, kun se vittu on missä tahansa sitten, jos et sä pelaa oikein, niin sitten tulee screameri ja napsahtaa niskat vituiks. Taas! Hui vittu! Maalauta etenkin pelästä, siinä on lila. Vitun paska! Homo, se kyrpä. Old Man kuumottaa sitä aika paljon siinä. No niin. Sä tiedät, että se tulee seinien läpi ihan pelkoa. Se niinku doesn't even give a fuck. Niin. Sit siinä kuuluu se jahtausääni, kun sä tiedät siinä jutina ja... Yh. Ai niin, sit siinä on se Dr. Plakue. Joo, sekin on fucking, sen puheet äänet on vitu creepy. Se on vaan, greetings. Yeah, don't run away. Don't run away, there's I'm no water. Miten niin? Milloin se vesi muka sitten on päällä? Mikä tossa on? Se nyt puuttuu vaan se kansi jostain syystä. Siis hetkinen nyt. Ei tässä oo mitään järkeä. Siinä on 4 niitä juttuja ja ne voi kääntää 2 eri asentoa. Tiedätkö yhtä, että mulla on aika vitun monta niinku kombinaatioita, mitä mä voin niinku yrittää siinä. Faggots. No, me kokeilemme sitä puhelinta, kun tää on nyt fiksattu, niin... Niin. Mä se puhelin, missähän se oli, tää kakkoskerroksessa, muistaakseni. Fuck you! Fuck old man! Lil Arte! Mitä jätkä sää tekee? Kelle mä pelaan? Tai vaan niinku vois herää täällä. Puhelin. 555. It's not a valid number. Peli antaa meille puhelinnumeron. Ja sit se ei toimi. Kyllä. Toimii hyvin. Musta tuntuu, että peli on rikki. Täh? Nyt se toimi! Toimiko?
Joo. Okei. Okay. Mun piti niinku 70 kertaa ensin laittaa sit, sit se yhtäkkiä vaan päätti toimia. Okei, okay, hyvä. No ei siinä mitään. Progress. Mikähän ovi se on, mikä aukes? Yps. Onkohan se se ovi, mikä luki, missä luki vaan pelkästään locked? Niin, hyvä pointti. Nää on tää vitu pianovirtuosi. Okei, okei, okei. Se on tuolla ylempänä sitten. Kuitenkin sillä huoneessa meidän pitää tehdä jotain, että vesi toimii. Niin, sit siellä on niinku yksi venttiili, mistä saa se veden auki. Niin. Ja sit sun pitää säätää ne siellä pannuhuoneessa vai mikä onka. Ihan samaa. Tää on... Hetkinen, onks sä tässä käynyt? En, tää on uusi. Ku tää nyt se huone. Soi. Okei. Okay. Se kuuluu hirviöitten ääniä. Möngerrystä ja örinää vaan. Yäk. Pakko siellä jotain muuta olla. I need a key to the box. Mehän löydettiin, mehän muuten löydettiin tommonen pienlaatikko. Niin niin, mut eikö se ollut just tämä sama paikka? Ei. Eikö? Mitä? En tiedä, kuulu ääni. Yhtäkkiä joku vitun outo ääni vaan kuuluu. Tuossa on pillereitä lattialla. Jotain lääkkeet vaan. Hyi vittu, mä säikähin tota ääntä. Mikä se ääni oli? Siis semmonen niinku, no... Henkot sanoi ihan kuin joku olisi paskonut pönttöä. Mutta... niinku, siis se tuli ihan yhtäkkiä. Ja siinä oli semmonen ihmeen narina. Semmonen... mukana. Yi saatana. Jollakin kova paskan väännöt. Mm. Varmistan nyt, että ei täällä ole mitään. Mutta me ei tästä huoneesta hyödytty mitään. No ei oikein. Onko se tämä huone sitten, mikä aukes? Siis on. Ei me olla täällä käyty aikaisemmin. No god damn it. Ja tota niin, toi... Ja toi puhelin nyt soi. Kun me niinku soitettiin siihen sieltä yhdestä huoneesta, niin sitten toi puhelin niinku vaan soi tuolla. Mm. Siinä on se locked. Toi oli se, oli vaan niinku locked. Niinku... No explain, locked. Mm. Kai se jonkun tietyn avaimen tarvii. Joo, mutta... God damn it, kun se ei yks... Hei! Vaittelin mit? Paskaa toi. Hei! Mitä? Tos vilkku joku. Ei se mitään. Ei mitään, nyt se oli bugi. Ja tää on tää pointless room, joo. Voiko tästä puottaa jotain? What? Oh. No. No perhana. Okei. Okay. Mihin se sitten putos? No en tiedä alas, mutta se varmaan hajos nytte. Aivan. Niin. No, okei, okay, Silent Hill 2 sun pitää pudottaa niinku six-packia appelsiinimehua tollaseen. On sekin, oli sekin aika random. Okei, okay, nyt varo... silmäraiskaus. Aaaaaah! STP! Pitäisikö vaan vielä alemmas mennä? Hetkinen, ootapas. Koska yhdessä paikassa se oli tukossa, se niinku juttu, niin se, jos se on tämä, niin se on niinku puolunut tähän sitten. Joo, kato. Se on rikkikin vielä. Sitten... On. Avain. A small key. No olisiko se nyt se? No nyt se käy tietenkin sinne laatikkoon, mikä oli siellä pöydällä. Niin. Mm. No niin, tämähän johtaa lähemmäs. We're making progress.
Progression, yes. Se on niinku good. Se on kiva, kun Silent Hillissä on silleen, hei, mulla on tää, mäpä kokeilen tätä sinne. Niinku, silleen tietää, mitä tekee, sama resissä. Joo. Tietää, minne mennä, se on vitun siisti tunne. Niinku, hei, mä löysin tämä. Hetkinen. Ai, niin se kuuluu tänne. Ei se tuo ollut. Sehän oli se, mistä aloitit tänne. Niin oli, niin oli, niin oli. Nope. It's not there. Olipas. Eiku, juu, tää se olikin. Noniin. Darn. Noniin. The key fits. Mikä siellä? Lautaneet. Ahaa. Sä löysit se, nyt yhden lautasen siihen, siihen yhteen huoneeseen. No niin, just. No. Tarvit vielä toisen varmaan. Meinaan vaan, että auttaako se nyt mitään, jos niitä on vain yksi. Missähän se huone oli? Se oli se Happy Birthday huone. Joo. Tane. Oliks se, tämähän se oli. Ei ollu. Joo. Noin. Jostakin kuuluu ääni. Vittu, mä kuulin jonkun Käyty. Se on vaan lukossa. Se on selvästikin seuraa nyt niinku me saatiin nyt se lautanen ja me saatais se toinen lautanen jostakin noista siitä vitun valokuvajutusta. Mutta ei sit. Vitun vesi ei toimi. Mä oon käyn testaamassa, jos ei se nyt toimi niin. This isn't working. Stop. KBN. Sitten kun sä tää ihan ylhäällä kerroksessa kanssa. Ja jatkuu. Vähän huijasin. No niin, let's go. Menee ikuisuus tossa solvaamisessa muuten. Menee. Tää sprintti on kyllä ihan säälittävä tässä. Niinku mäpä näytän tossa, kun mennään tonne käytävään. Mä näytän millain niinku sprintti tässä. Niinku. Niinku tai oikeastaan, kato tällä hetkellä mä kävelen. Nyt mä sprinttan. No sit tos Slenderin sprinttaaminen on vielä hirveempää. Vitu Slender, miksi se kävelee niin hitaasti siinä mä niinku ymmärrän? Sit kun pitää suosta, niin se hengästyy melkein heti ja... Aikana palo full of water. No niin, nyt palokuvaa solvaama. Nyt tuolla chemistry. Done. What the fuck? Liian aikaista käy. Done. Nyt, oisko... Näytä filmistä. Photo printed. Sit katsotaan. Noin. Aha, joo. Okei. No niin, ne koukut, mitkä siellä on. Tuossa seinässä on joku ihme hirviö. Väk. Nalle menee vasempaa koukkuu, lapsi keskimmäiseen ja toi systeemi oikeeseen. Elikkä vasemmalta oikealle, Nalle lapsi systeemi. Eikö sä voi käyttää sit enempää nyt? Ei, mä näen sen kuvan tosta, niin vasemmalta oikealle, niin Nalle, lapsi ja systeemi. Okei. Okay. Väkkä. Antanut mun ottaa sitä lappua sitä ennen. God damn, inventaariosysteemi tässä pitäisi olla. Tässä pitäisi olla sellainen ihan selkeä ota ja laita inventaariosysteemi. Ihan niin kuin näissä peleissä. Eikä niin saakelin pukista, kun se ainakin yhtä venttileiden kanssa. Joo. Koitat vääntää, niin se vääntää sitä vasemman puolista. Tuossa on nyt se kuva. Noniin. Vau, muuttu paljon. Noniin. Noniin, nyt nähdään vähän tarkemmin. Siinä on joku otus tossa seinässä. Yissä. Olpean tulee seinästä. Noniin, eikö se nyt riitä. Nalle lapsisysteemi. Mikä se systeemi sit on? Siis se on joku jänisnukki tai jotain. Who knows? Joo. Kohta tapahtuma on sata varma. Nyt tapahtuu hirveet. No niin. Hyi! Mitä vittua? Mistä toi tuli? Yäk! Älä mene lähemmäs.
Nyt tapahtuu jotain terrible, kun sä pistät ne siihen. Back. Mitä sä kuulit? Jossakin aukesi ovi. Mut missä aukes? En mä tii. Oisko siellä nyt se lukittu ovi? Niin. Oisko? Yäk. Ois vähän kuumotta. Ei, liekehtivä kuumotus. Nope. Ei. Mikä sovisi? Tätä sitten on siinä käytävässä. Ne niin, en mä nyt varmaan toisesta kerroksesta asti voi yhtä kuulla, kun joku ovi aukee. Kun se nimenomaan kuulosti siltä, että se olisi niinku auennut, että se auki selälleen. Darn. Tää huone. Tää on tää piano. Pianohuone. Joo, ei mitään. TV-huone. Hyi. Ahistaa, kun se vitu juttu oli siinä seinällä, siinä ei ollut mitään järkeä. Onks tää nyt se? Tää on se puhelinhuone. Joo. Meppä sinun sinne huoneeseen takas sitten. Mitä siellä oli? Ah niin, siellä oli se roskis. Se on se pääty vai? Väk. Mikä vittu toi on? Mitä siellä on? Siis tää on vaan tää, ei mitään. No jos siellä olisi jotain auki. Siis en. Täällä, mitä täällä on auki, ei mitään. Tää on vaan näitä häkkejä. Niin. Toi jääkappi. Nothing. Aha, toi laatikko auki. Oo, tuo. Olisiko se kultainen lautane? On. Kyllä. Älä sano, että se seinästä tulee nyt se hirviö sun perään. Okei. Okay. Missä se oli se happy birthday room? Oliko se ylhäällä? Oli. Joo. Fuck. Yeah, no niin. Se on sama aukene. Room key. Kokeile nyt sitä lukittua ove. Sitä ovi lukittua, niin tämä. Jos se on, the niin se on. Key fits, tässä se on. Okei. Okay. Oho. Tuu katto sisään pahemman kerran. Joku on oksentanut kaikki kammansa tohon. Vähän huono, raksalaiset on ollut laiskoja, kun tolleen lähtee laudat. Niin. Ei oo naulunut kunnolla. Oksennusta joka puolella. Vittu kunnon darrakämppä. I don't know how long I've been here. The sun doesn't shine into this place. This room cursed. It disappeared. I'm locking this small corridor. I tried to make a hole into Andrew's room. But I'm too weak and I don't have the energy. If I stay much longer, I will disappear too.
fuck. Ha. Se hävisi se juttu tästä. Mitä? Mie? Niinku... Mitä tapahtuu? Se hävisi se huone! Kato vaan. Wow. Oh-oh. Tiedätkö mikä toi on? Mitä mä näen tuossa? Joku... Se on radio. Se on radio. No niin, it's oh, on. It's onks tää nyt sitä painajaista sitten? Arvoin. Sireeni soi. Oh no. Oh shit. It's happening. It's happening. Huhhuh, se oli siinä. Kiitos, kun pelasitte meidän peliin. Yäk. Hyi olkoon. Hyi. Parantamista on kyllä siis tossa. Parantamista on pelimekaniikassa, mut hei, niinku, kyllä tossa oli se Silent Hill. Tossa se tunnelma toimi kyllä tossa.